Tämä on johdatus tietotekniikkaan. Tervetuloa. Olemme käymässä läpi jo aiemmilta kerroilta tutuksi tullutta kierrosta, minkä varrella olemme tutustuneet symbolisen esitysmuotoon ja algoritmeihin. Ennen kuin voimme siirtyä laitteistoon, meidän täytyy tarkastella sen ja algoritmien välistä yhteyttä, eli sitä, miten algoritmi voidaan toteuttaa laitteistolla. Ohjelmointi Yhdistä algoritmien ajatukselliset ratkaisumenetelmät todellisiin tietokoneisiin. Ohjelmoinnissa luodaan toimintaohjeet eli lähdekoodi, jolla tietokone voi suorittaa tietyn tehtävän tai käyttää työ tietyllä tavalla. Toisin sanoen, jos meillä on selvillä algoritminen ratkaisu, ohjelmoinnissa kerrotaan tietokoneelle, kuinka sen pitää toimia, jotta tuo algoritminen ratkaisu tulisi suoritetuksi. Ohjelmointi ei ole yksiyhteyttäistä toimintaa, vaan se sisältää useita erilaisia osa-alueita. Niistä ensimmäinen on suunnittelu. Ennen ohjelman laadintaa täytyy miettiä ja hahmotella, millä tavoin se toimii. Sen lisäksi täytyy määritellä, mitä ja minkä tyyppistä tietoa se saa syötteenä ja antaa tuloksena. Itse toteutuksessa on ratkaistava, millaisia sisäisiä tietorakenteita se tarvitsee. Nämä voivat olla ulkopuolisten ohjelmakirjastojen tarjoamia valmiita ratkaisuja – tai mahdollisesti itse tehtyjä toteutuksia. Ja tietenkin suunnitteluun kuuluu myös se, kuinka tehokas ohjelma on ja minkälaisia resurssivaatimuksia sillä on. Seuraava ohjelmoinnin osa-alue on toteutus. Moni pitää juuri tätä varsinaisena ohjelmointina, eli istutaan alas ja aletaan koodata. Todellisuudessa tämä saattaa olla ohjelmoinnin lyhyin ja kenties suoraviivaisin osa-alue. Sen sijaan seuraava osa-alue Testaus muodostaa usein työelämän osan ohjelmointia. On tärkeää varmistua siitä, toimiko ohjelma oikein ja halutulla tavalla. Tätä voidaan tarkastella kolmella tasolla. Ensimmäisenä on syntaksi, eli ohjelman kielellinen oikeellisuus, joka voidaan tarkistaa ohjelman käännösaikana. Seuraava taso on semantiikka, eli ohjelman toiminnallinen oikeellisuus, jota voidaan testata ohjelman ajoaikanaan. Viimeisenä tasona on pragmatiikka, eli toimiko ohjelma juuri niin kuin on tarkoitus, jota voidaan te selvittää testitapauksien avulla. Testaus asettaa yksittäisen tai yksinäisen ohjelmojan hankalaan tilanteeseen. Pitäisi löytää ongelmia omasta luomuksestaan, kuten sanalaskun verkon paikkaa, joka etsii, etsii, mutta ei soisi löytävänsä. Kun virhe löytyy, se täytyy korjata eli aloitetaan debukkaus. Edellä mainitut kolme tasoa vaikuttavat asiaan. Syntaktisten virheiden korjaus on suoraviivaista. Semanttiset virheet ovat hankalampia, mutta kehitysympäristö yleensä auttaa siinä. Ja pragmaattiset virheet ovat vaikeimpia ja saattavat vaatia jopa ohjelman uudelleen suunnittelua. Ohjelman elinaikaa on usein vaikea määritellä edeltäkäsin. Koko elinajan ohjelma vaatii ylläpitoa. Siihen kuuluu tietysti havaittujen virheiden korjaaminen, mutta useimmiten muuttuva ympäristö aiheuttaa eniten töitä ylläpidolle. Muutokset voivat johtua teknisistä syistä, kuten käyttöjärjestelmän tai käytetyn ohjelmiston päivittymisestä. Toinen syy muutoksiin on käyttötarpeen vaihdokset, jotka voivat johtua esimerkiksi uuden toiminnallisuuden tarpeesta, uudenlaisen syötteen huomioimisesta tai tulosten päivitystarpeesta. Ylläpidossa dokumentointi nousee tärkeään asemaan, koska ylläpitäjä on yleensä täysin toinen henkilö kuin se, joka ohjelman suunnitteli tai toteutti. Aivan kuten elektronisten tietokoneiden kehityksessä, myös ohjelmantikielten kohdalla puhutaan sukupolvista. Sukupolviaossa on pohjimmiltaan kyse siitä, miten ohjelmoja syöttää ohjelman tietokoneelle. Kolmesta ensimmäisestä sukupolvesta on vahva konsensus. Ne ovat konekielet, assemblykielet ja korkean tason ohjelmointikielet. Oikeastaan niitä edelsi nollassukupolvi. sukupolvi. Siinä ohjelma on kiinni tietokoneen fyysisessä rakenteessa. Esimerkiksi kuvan ENIAC-tietokoneessa ohjelmointi tarkoitti uudelleen kaapelointia, jossa koneen eri osien väliset yhteydet muutettiin vastaamaan uuden ohjelman määrityksiä. Eniakea seuranneessa tietokoneessa siirryttiin kuitenkin nopeasti siihen, että ohjelma voitiin syöttää koneelle ilman tietokoneen rakenteellisia muutoksia. Ohjelmointikielten ensimmäisessä sukupolvessa 1940-luvun lopulla alettiin siis käyttää konekieltä. Kyse on matalimman tason ohjelmoinnista, jossa ihmisohjelmoijan on ajateltava kuin kone, sillä tietokone toimii suoraan tällä tasolla. Ohjelma oli hahmoteltava ja suunniteltava etukäteen paperilla, minkä jälkeen sen toiminta koodattiin binäärimuotoon. Tämä binäärimuodossa esitetty, eli ykkösistä ja nollista koostuva ohjelma syötettiin sisään tietokoneeseen suoritusta varten. Esimerkiksi tässä näkyvä binäärikoodi sisältää ohjelman, jonka toiminta selviää hetken kuluttua. Ymmärrettävästi konekelitason ohjelmointi on hidasta ja virhealtista. Siispä ohjelmointikielten toisessa sukupolvessa, eli assemblykielissä, jotka yleistyvät 1950-luvulla, abstraktiotaso nousi ylemmäksi. Ohjelmoijan ei tarvinnut enää kirjoittaa binäärisekvenssejä, vaan sen sijaan hän voi antaa tekstuaalisia komentoja, jotka vastaavat konekielen komentoja. Tietokoneessa oli sitten erityinen ohjelma nimeltä kääntäjä, joka ottaa tekstin, tulkitsee sen ja luo sen pohjalta tarvittavat binärisekvenssit. Toisin sanoen se kääntää lähdekoodin konekielelle. Tämän lisäksi assembly saattaa tukea symbolisia nimiä ja makroja. Tässä näkyvä assembly-koodi tekee täsmälleen saman kuin edellä ollut konekielikoodi. Itse asiassa edellä ollut konekielikoodi on tämän ohjelman käännetty muoto. Kiinnostuneille mainittakoon, että tässä oleva esimerkki on MOST Technology 6502 suorittimen assembly Assemblykielen ongelmana on se, että eri tietokoneilla on eri konekielet. Toisin sanoen, assembly ei ole yleistettävissä eikä siirrettävissä. Uusi kone vaatii aina uutta assembly -koodia. Tämä johtaa meidät ohjelmointikielten kolmanteen sukupolveen, eli korkean tason ohjelmointikieliin. Niiden aika alkaa vuodesta 1958 ja jatkuu tähän päivään saakka. Pioneerikieliä olivat tieteellisen laskentaan tarkoitettu Fotran, tekoälytutkimukseen suuntautunut LISP, tietojenkäsittelyyn tähdännyt Algol ja kaupallishallinnollisiin käyttötarpeisiin suuntautunut COBOL. Korkean tason ohjelmointikielille on yhteistä pyrkimys ihmiskielen kaltaiseen syntaksiin. Tämä ei tarkoita sitä, että ne yrittäisivät olla täysiä ihmiskieliä. Sen sijaan niillä laadittu ohjelma voisi näyttää täältä. Kyseessä on täysin sama ohjelma kuin kahdessa aiemmassa esimerkissä, tällä kertaa Paskalo-ohjelmointikielellä toteutettuna. Nyt ohjelman toiminta on helpompi ymmärtää. Korkean tason ohjelmatikielet mahdollistavat myös ohjelmien siirtämisen suoritusrastaalta toiselle. Se mahdollistaa kaksi vaihtoehtoista toteutusta. Ensimmäinen vaihtoehto on kääntäjä, joka ottaa syötteenä korkean tason kielellä tehdyn ohjelman ja kääntää sen konekielelle, kuten edellä assembly-kielten kohdalla. Toinen vaihtoehto on tulkki, joka on tietokoneessa ajattava oma ohjelmansa ja jonka sisällä syötetään, suoritetaan, muokataan ja tallennetaan korkean tason kielellä tehty ohjelma. Esimerkiksi ohjelmoinnin opetukseen alun perin tarkoitettu basic-ohjelmointikieltä käytettiin tulkin kautta. Vaikka tulkin kautta ajattava ohjelma on toiminnaltaan käännettyä hitaampi, itse ohjelman kehitys saattoi olla nopeampaa ja joustavampaa kuin toistuvat ja aikaa vievät käännösajot. Grace Hopper kehitti ajatuksen koneen riippumattomista ohjelmointikielistä ja toteutti ensimmäisen toimivan kääntäjän vuonna 1952. Hän loi sen pohjalta Kobol-ohjelmointikielen ja oli mukana kehittämässä Fortran kielen standardia. Hopper kehitti uransa aikana monia ohjelmoinnin käytänteitä, kuten testausta, ja edisti ohjelmoinnin kehitystä ja opetusta eri foorumeilla. Korkean tason ohjelmointikielet toivat kehittyessään mukaan yhä uusia abstraktioita. Konekielessä ja siis myös assemblykielessä ei esimerkiksi ole silmukoita tai ehtorakenteita, vaan kaikki täytyy koostaa yksinkertaisimmista osista. Jo fortran kieli toi for silmukan ja if-ehdon, joten ohjelmojen ei enää tarvinnut alkaa purkaa niitä yksinkertaisemmiksi osiksi. Seuraavana abstraktiona ohjelmointikieltiin tulivat aliohjelmat ja funktiot eli proseduraalinen ohjelmointi. Tätä ennen ohjelman rakenne oli ollut monoliittimainen ja ainoa tapa siirtää ohjelman suoritus toisaalle oli koutykäskyn avulla tehdyt hypyt. Proseduraalinen ohjelmointi mahdollisti sen, että ohjelma voitiin koostaa monikäyttöisistä aliohjelmista eli proseduureista, joihin voidaan hypätä tuoden mukana parametreja ja lopulta palata takaisin kutsupaikkaan mahdollisesti paluarvon kanssa. Seuraava kehitysvaihe oli rakenteellinen ohjelmointi. Siinä oli ymmärretty aliohjelma-abstraktion voima. Jos aliohjelmat oli aiemmin ollut pelkkä lisäohjelmojen työkaluvalikoimaan, nyt ohjelman rakenne koostui täysin aliohjelmista ja funktioista. Ne ovat itseellisiä kokonaisuuksia, eikä niiden suorituksen saa mennä tekemään ajoaikana muutoksia ulkoapäin, eivätkä ne itse saa muuttaa mitään globaalia tietoa. Kaiken tiedon on mentävä parametrien ja paluarvon kautta. Kun ohjelmistojen koot kasvoivat 1970-luvulle tullessa, niiden hallinta hankaloitui, mikä johti modulaarisen ohjelmointiin. Kun aiemmin koko ohjelmista piti kääntää jonkun pienen paikallisen muutoksen takia, ymmärrettiin, että olisi parempi, jos voidaan eristää ohjelman osat moduleihin. Näitä moduleja voidaan sitten vaihdella toisista riippumatta. Modulaarisuus mahdollisti myös kehitystyön hajautuksen, koska kukin moduli on erillinen, hyvin määritelty kokonaisuus, joiden päivittäminen, testaus ja ylläpito voidaan jakaa eri työryhmien tai kehitystyimien kesken. Seuraava suuri hyppäys korkean tason oli oliohjelmointi. Siihen perustuvat ohjelmointikielet ovat yhä edelleen vahvasti käytössä esimerkiksi ohjelmoinnin opetuksessa. Oliohjelmoinnin ajatuksia oli ollut jo vuonna 1962 julkaistussa simulakielessä, mutta 1970-luvulla kehitetty Smalltalk-kieli toi oliokäsitteen laajempaan tietoon. Nipäsen sen pohjalta syntyi useita projekteja, joissa olemassa olevaan ohjelmointikieleen haluttiin tuoda Smalltalkista oliopiirteitä. Yksi tällä tavoin syntynyt kieli on C++, jossa suosittuun c kielen lähdettiin lisäämään oliohjelmoinnin ominaisuuksia. Ja näin syntyi yksi kaikkien aikojen suosituimmista ohjelmointikielistä, joka on myös innoittanut monia muita ohjelmointikieliä, kuten Java ja Python. Oliohjelmoinnin perusajatus on se, että tieto pyritään liittämään olioihin. Esimerkiksi meillä voi olla luokka henkilö, johon liittyy tiedot, nimi, syntymäaika ja osoite. Nämä tiedot eli attribuutit eivät esiinny missään muualla kuin tuossa nimenomaisessa luokassa. Tästä luokasta luotuja henkilöolioita voidaan antaa aliohjelmille parametrina tai saada niiden tuloksena. Oliohjelmoinnin yhtenä perusperiaatteena onkin tiedon kapselointi. Esimerkiksi luokkahenkilö määrittelee mitä operaatioita, eli metodeja se tarjoaa ulospäin julkisessa liitännässään. Tässä tapauksessa attribuuttia nimiä, ja osoite voidaan sekä tarkastella että muuttaa henkilöolion ulkopuolelta, kun taas attribuuttia syntymäaika voidaan ainoastaan tarkastella, koska julkinen liitäntä ei määrittele metodia sen asettamiseksi. Oliohjelmoinnin toinen perusperiaate on periytyminen. Nyt luokasta henkilö voidaan erikoistaa esimerkiksi luokkatyöntekijä. Työntekijä oli voi olla henkilöluokasta periytyvien attribuuttien ja metodien lisäksi omiaan, kuten työnantaja ja palkka. Työntekijäluokasta voidaan puolestaan erikoistaa luokka-asentaja, joka lisää omat ominaispiirteensä. Työntekijästä voi periytyä muitakin luokkia, kuten opettaja ja kokki. Samoin työntekijän rinnalla voi olla muita henkilöstä periytyviä luokkia, kuten eläkeläinen ja opiskelija. Kolmas periaate on dynaaminen sidonta. Kun käytetään olioita, käyttäjän ei tarvitse tietää, mikä on olion todellinen tyyppi. Jos halutaan kutsua vain henkilöluokassa määriteltyjä piirteitä, on ihan sama, onko todellinen olio opettaja, eläkeläinen tai kokki. Oliohjelmoinnin oikeoppisen käytön ymmärtäminen vei aikaa. Yksi alan merkittävimmistä pioneereista on Barbara Liskov, joka on ollut kehittämässä monia ohjelmointikieliä, erityisesti hajautuksen ja oliohjelmoinnin osalta. Nykyiset ohjelmointikielet lasketaan siis yhä kuuluvan kolmanteen sukupolveen, eli korkean tason ohjelmointikielien. Missä ovat neljäs ja viides sukupolvi? Näitä nimikkeitä esiintyi vielä 1980-luvulla mainoslauseissa, mutta ei ole olemassa mitään konsensusta siitä, mikä voisi olla ohjelmointikielten neljäs tai viides sukupolvi. Niinpä niitä ei nykyään esiinny missään. Sen sijaan on paljon hyödyllisempää tarkastella ohjelmointikieliä niiden taustalla olevien ohjelmointiparadigmojen näkökulmasta. Se auttaa meitä ymmärtämään paremmin ohjelmointikielten nykytilannetta ja kenties myös niiden tulevaisuutta.